Tuli tämmönen amerikkalaisen mallin häkki korjattavaksi ja tää on aika lailla joka paikasta vähän harottaa. Ja itse asiassa tää tuli Ruotsista asti. Siellä asiakas totesi, että hän ei luota ensimmäisenkään ruotsalaisen harmonikan korjaajaa, joka saisi tämän siististi. Pitää laittaa vähän tukea tonne, kun niin pahasti mennyt kaikki hajalle. Tää on niin kuin ihan hyvin pitkältä matkalta, 10-15 senttiä ihan murus. Nyt on tätä häkkiä korjattu ja sinne tulee jäämään jälkiä kyllä, mitä ei saada pois. Mutta on paljon tukevampi. Tuo kulma piti uudestaan laittaa selluloidipala siihen, mutta täällä esimerkiksi niin kun näkyy vanhoja korjauksia, vanhoja halkeamia, niin niitä ei saa pois. Ei ole mikään maailman helpoin saada tätä kangasta tasaisesti, mutta ihan ok.